273, 278, 280 ja 283. Osoitus edestä. Kiitos, voitte palata lainattiin. Seuraavaan vertailuun kilpailijat numero 270, 275, 277, 281 ja 285 sekä 287. Merkitty kohta on siinä rivistön puolivälissä. Kiitoksia. Tosiavaus edestä. Käännös oikeaan. Posteraus
takaa. Käännös oikeaan. Ja vielä käännös oikeaan. Kiitos, voitte palata lainattiin. Ja pyytäisin teidät vielä numerojärjestykseen, niin muodostetaan lainat sellaisena kuin se alun perin oli. Siellä on ensimmäisenä numero 270. Jos hetken aikaa pidätte asentoa mahdollisimman suoraan eteenpäin niin, että numerot olisivat selkeästi nähtävillä, niin tuomarit saavat varmasti ne ratkaisut paperille, mitä he tarkoittavat. Kuka? Kuka? Hieno porukka, kannustaa, jätäkää aplodit loputkin, hei, come on, katsotaan mikä line-up. Ja vielä jaksaa näkymään edestä tuomareille, kiitos. Kiitoksia hyvät kilpailijat, alkukilpailu on käyty, joten nyt voitte palata lavan taakse, kiitos.